Näin, olkaa hyvä. Kiitti. Kato, moi. Mä otin jo sullekin. Joo. Kiitos. Vaikka mä nyt sua varsinaisesti millekään bissille kutsunutkaan. No mitä, ootko taas sössinyt Monikan kanssa jotain vai? Se koskee sua ja Mariannaa. Monika kertoo vähän jutun, mikä voi selittää vähän sitä, että miksi Marianna on käyttäytynyt ehkä vähän, oudosti viime aikoina. Niin on. No, kerro. Se on raskaana. Eikä ole. On. Oikeesti? Siis musta tulee toisen kerran isä, niinkö? Perhana. Tää on ihan paras uutinen ikinä. Sebastian, sieltä otetaan drinksua. No. Monika kertoi myös, että Marianna aikoo tehdä abortin. Vielä tänään. Eihän Marianna kertonut mulle edes, että se on paksuna. Minkähän takia? No, mutta eihän se ole se pääasia tässä. No ei todellakaan. Mun on pakko estää sitä, että se tee helvetin iso virhettä. Terve. Missä huoneessa on Marianna Kurki? Kuka kysyy? Sergei Kuula, Marianna mun kiilattua. Valitettavasti teitä ei ole merkitty lähiomaiseksi. No voitteko nyt sanoa vaan, että missä huoneessa se on? Se on nimittäin murhaamassa täällä meidän lasta. Tai siis ei se ole vielä syntynyt, mutta... Mä olen pahoillani, mutta mä en voi sua auttaa. Älä jumalauta nyt lässytä, kun katso sieltä, missä huoneessa se on. Ole hyvä ja poistu, tai mä joudun pyytämään vartijat paikalle. Kuule, mä en lähde tästä yhtään mihinkään. Hyvä on sitten. Mä tarviin apua, täällä on häirikkö. Hei, mitä sä teet? Missä Marianna on? Mitä te olette tehnyt mun lapselle, Sanokaa rauhassa! Sanokaa nyt, missä mun lapsi on, Ohjattaa se ulos ja katsokaa, ettei se tuu takaisin. Mä oon sanonut jotain. Mitä tässä voi sanoa? Se ei kerro, että on raskaana ja eikä että aikoo hankkiutua sitä muksusta eroa. Ja sen lisäksi tulee pippurisumutta silmille. Että aika vakavaksi tässä vetää. Paska juttu, että ette ehtinyt väliin. Nyt siitä muijasta ei ole mitään tietoa. Onko Monikakaan kuullut mitään? Marianna ei vastaa mun puheluihin. Ei oo töissä. Mutta mitäpä väliä. Myöhästähän se on, mikä on myöhäistä. Pakko on sanonut kohdata se jossain vaiheessa kuitenkin. No niin kai, en vaan tiedä mitä mä sanon sille. Nyt siinä vaiheessa otat sitä iisisti, eiks niin? No yritetään. Saatana. Sä sit teit sen. No puhu nyt jumalauta, sulla on aika paljon tässä selitettävää.